Nyt on erotiikka-level. Yli 9000. Tää pahvilaatikoit ja kaiken keskellä. Joo, me ollaan muuttamassa. Meistä tulee jäkeläisiä. Nyt oikeasti nämä pupunkorvat. Tää on ihan niinku tämmönen automaatti. Ei enää ikinä. Kaikki kiva, kun mä puhun ruokaisuus. Käytiin äsken viemässä jo vähän tavaroita ja nyt lähdetään vielä viemään. Ja huomenna on sit iso muutto. Kyllä. Viedään nyt jotain särkyvää, eli kossei ja gintoki terraarioineen. Kyllä. Jatketaan tästä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Järvenpää, olet järistyksen alla, kun me tulemme sinne. Vähän satuttaa pakata näitä perukkeja. Joo, pikkasen vituttaa. Tää on kyllä niinku muuton huonoja puolia, et kaikki nätisti asetellut peruukit täytyy vaan runnoa kaikkiin pusseihin. Joo. Huomaan kyllä, että me ollaan niinku joitakin kosseja käytetty vähän aikaa. Ihanat pölyt. No. Ei se mitään. Ehkä nää tässä raikastuu samalla kun me muutetaan. Nää täytyy kuljettaa varovasti. Erillisellä autolla. Joo, vittu, me ei mihinkään pakuun näitä. Me ollaan sellaisia prinsessoja, että ei mihinkään pakuun, että ne menee rikki siellä vaan. Seuraavan ostoslistalla on kyllä oikeasti joku teline näille meidän koruille, mitä me tarvitaan kosseihin. Musta tuntuu, että jokaiseen kossiin tulee kuitenkin aina joku koru. Joo. Niin sit ne näyttää täältä. Musta tuntuu, että me oltiin just niinku saatu tää talo, tätä meidän kämppä niinku aseteltua silleen hyvin. Hankittiin kaikki noi kenkätelineet ja kaikkia. Sisustettiin täällä ja nyt täällä näyttää niinku tosi ontolta ja tyhjältä ja laatikoit on taas niin pirusti, et meillä on Michael Jackson lakanat. Mun äiti osti nää mulle joululahjaksi. Eiks toi näyttää tuolta toi Jackson? Tää mun idoli on selvästi käynyt uudelleen kauneusleikkauksessa, kun tää on tän näköinen. Ei. Joo. Tifahan on hirveän härski. Se immuttelee Nallen haaruväliä aika härskisti. Oot sä kasvanut isoksi? Sä et tee sitä enää. Siis ihan pienestä pitää, kun se tuli meille nyrkin kokoisena, niin se on imennyt tän Nallen haaravälin semmoiseksi ihan räjähtäneen näköiseksi. Eikö sä tee sitä enää? Meillä on niinku ihan hirveästi sitä tavaraa. Tai... No en mä tiedä, onko sitä nyt oikeasti niin hirveästi, mutta tuntuu, että sitä olisi. Ihan kun mä oon tossa tää murtovarkaita. Telkkarit kädessä. Keskelyöttää nimessä. Se ei kukaan kuule. Kukaan ei näe. Me lähdetään viemään seuraavaa lastia. Toi hamsteri on vaan niin. Se ei vaan välitä mitään, vaikka sen koti vaan heiluu ja täris äsken. Meillä on tänään virallinen muuttopäivä. Heräiltiin tossa äsken. Sä heräsit. Mä väsyttää vielä, niin mä heräsin äsken. Kaikki tavarat alkaa olla pakattu, paitsi jotain mun juttui. Tässä niinku odotellaan meidän pakukuskia. Koska mä en uskaltanut lähteä ajaa pakuun. Ehkä kokeilemat ensin olisi vähän riski kyllä. Niin, olisi vähän inhottavasti, että olisi kaikki omaisuus kyydissä, että mä jäisin johonkin ojaa. Tänään on aika iso projekti, varmaan suurin juttu tulee olemaan toi niin. Tuolla. Meillä ei ole eläimien kanssa muuten mitään ongelmaa, mut tää prinsessa, sinä, sä oot just sellainen, että siis on aavistanut varmaan tässä viikon ajan, että me muutetaan ja se inhoa muuttoa. Tätä ei saa koppaa oikeasti kirveelläkään. Sä oot tollanen. Sä oot tollanen. Ai vitsi, mä inhoan sua. Mä inhoan sua niin paljon. Tekis mieli ottaa tästäkin ja... Joo, niin. Ja sä inhoat mua. Ollaan koko päivä vaan muutettu ja lampattu tavaraa ja viety tavaraa ja... Kyllä tässä hommaa riittää aina tässä muuttamisessa, vaikka kuvitteliset tavaraa ei niinku oo hirveästi, mutta kyllä sitä aina on kiva
Jotain topseekin täällä lattialla. Alkaa näyttää aika tyhjältä jo pikkuhiljaa täällä meillä. Hyvästi tämä koti sitten. Hei, kukka. Hei, joo, meidän ananas. Meni taas pikkasen liian hyvin tää reissu. Meillä oli viimeinen lasti menossa Järvenpäähän. Siis toi auto on aivan täynnä. Arvatkaa, mitä kävi. Auto hyytyi siihen. Ja siis tää säähän on kans niinku, mun täytyy oikeesti ihan kehua, että tää sää on aivan ihana. Tää on niinku täydellinen muuttosää. Ei siis tällä viikolla ei ole satanut muuten, mutta tää yksi päivä, kun me muutetaan, niin sit sataa. Joo, tässä on tosiaan tää paku, tää hajos keskelle tietä. Me nyt onneksi päästiin tänne tien reunaan, mut joo. Joo, ja nyt sitten odotellaan sitä seuraavaa autoa. Jotain ton kaltaista isoa, joka tulee tähän. Ja tässä siirretään sitten noi tavarat siihen toiseen tässä keskellä tietä. Että... tässä vesisateessa. Joo. Joo, tää on kyllä... Siis mä en haluis sanoa tätä, mut... Tää on meidän tuuri. Joo. Ja ota. Ihan kun mä olisin kuullut tää aikaisemmin. Kuulostaa tosi tutulta tää lause. Tulihan déjà vu. Ainakin ois pitänyt ottaa eväät mukaan. Menee ainakin puoli tuntia, että seuraava auto tulee. Oispa ollut kimpillä tai edes pelikortit tai jotain. Twister. Mennään tuohon ulos pelaa Twisteriin. No niin, just joo. Mut hei. Kyllä mä ainakin tykkään viettää mun perjantait tälleen. Nää on vielä tässä. Me alettiin siirtää noita tavaroita tänne. Sillä aikaa kun me otetaan toista pakua. Mut kun ei se vieläkään tuu, mä kerkesin itse tehdä jo yhden keikan. Okei, tilanteen päivitys. Takapenkillä on meidän laajakuva TV ja kaikki muut tavarat siirrettiin tossa keskellä tietä tohon autoon, mikä ajelee meidän edessä. Eli toisin sanoen tää meni ihan nappia silleen. Siis koska aina pitää oikeasti tulla jotain meidän kohdalla jotain niin kuin. Auto hyytyi niin kuin kilsan päästä tosta meidän päämäärästä. Miksei se voinut hyytyä ton meidän uuden asunnon pihalla? Me oltais saatu siitä suoraan vaan tavarat sinne lampattua sinne asuntoon ja sitten me oltais voitu vaan lähteä tällä henkilöautolla Hyvinkäälle. Mut ei. Siis nämä kissat on ihan kauhuissaan täällä, kun me ollaan viety kaikki tavarat. Seri oli tänään päässyt tuonne käytävällekin. Voi Tuomas siellä. No voi herrasta. Ei me jätetä suokaan. Sun kanssa on niin vaikea muuttaa. Mä en tiedä, miten me ikin saadaan sut sinne koppaan. Miten me ikin saadaan sut niin? Senkin. Baby, arva minkä ne on syönyt taas nää raksut täältä. Noniin. Hienoa. Ei me sua jätetä. Joo, täällä on kuule vedetty taas purkillinen raksui. No niin. Oi vittu. Kukakohan olisi kyseessä? Varmaan toi demoni. Ei olisi eka kerta. Ai vitsi, mä joskus vielä... Kello on nyt ilta 8 ja aamu 9 aloitettiin ja eli ihan kirjaimellisesti koko päivä on mennyt tässä muuttaessa. Ja vieläkin on haettavaa. Tää on nyt toka vika reissu ja viimeisellä reissulla haetaan eläimet. Sinne jää silti vielä tavaroita, mutta me haetaan siitä niitä huomenna niitä pikku roina-juttuja. joo. Alkamassa nyt tässä viimeinen vaihe meidän muutosta, eli se, että miten me saadaan kissat noihin niiden kantokoppeihin. Siis nämä kaksi nyt menee ihan helposti, että ne nyt on vielä houkuteltavissa, on raksuja. Joo, sori, sä et saa syödä kissan raksuja. Niin, sä kerran lipasit sitä lautasta, niin on loppu. Ei oo sulle. Oota vaan vuoroos. Mut meillä on just toi yksi prinsessa, se siellä, musta. Tai joka muutta sama juttu, että se on niinku ihan demoni se kissa. Että se oikeasti repii itteensä ulos noista kantokopeista. Joten odotellaan tässä varmaan puoleen yöhön, että se viimeinkin menee sinne koppaan ja se on niin epäluuloinen, niin se tietää. No en mä halua sun takapuolta, joo. Tässä on tää mun pieni sylikoira, tää Chihuahua. Joo, kiva. Kiitti.
kun mä tutkin tätä eläinten herkku- ja lääkekaappia, niin mä löydän kaikki tällaisia vanhoja tuotteita, mitä mä oon ostanut. Mä ostin joskus, täällä puhdistetaan koiran hampaita. Kattokaa, miten paljon Poju tykkää. Sit Poju, puhdistako hampaat? Siis tää demonikissa. Oh my god. Tää demonikissa siis, mulla oli tällaiset hanskat, tällaiset ihan kivikovat, se puri niistä läpi. Vittu mun sydän Siellä sä olet, saatana. Joo, nyt lähdetään uuteen kotiin. Ei se pääse. Nyt enää on loput. Joo. Me ollaan lähty liikenteeseen, minkä varmaan kuuluu. Joo. 3 kissaa ja koira. Siis täällä on sellainen ooppera, et... Koira hiljeni. Formula menossa. Sergio, kato kolli, sen täytyy pitää meteliä koko ajan. Kohta kuuluu taas formula. Ja sit Tifa huutaa välillä vähän tuolta pikkasen silleen mukaan. Se ei edes tiedä mitä tapahtuu, mutta koska muut huutaa, niin sen täytyy kans vähän yrittää. Vaikka ei Tifa edes tiedä tällaisista, kun ei se ole ikinä ollut kantokopas. No niin, ollaan päästy uuteen kotiin. Niin, sulki meni niin hienosti toi sisääntulo tänne. Nyt voidaan vapauttaa demonit. Sä voit vähän lällätellä niille kissoille, kun ne joutuu olemaan tollasissa. Kuka ensin? Aloitetaan nyt vaikka tästä seristä. Joo. Oju, älä Poju, sä oot tiellä. Oju, mene. Me saa tutkia paikkoja jonnekin. Eli sitten. Ui, hele. Siellä varmaan vihaa mua ikuisesti. Moi. Joo, tosiaan meidän kämppä näyttää tällä hetkellä aika hirveältä, mutta me esitellään sit, kun kaikki on valmista. Meidän keittiökin tällä hetkellä näyttää aika ihastuttavalta, että kun me tultiin tänne, täällä haisi niin pahalta. Siis mä sain pestä tän koko jääkaapin, kun ei sitä ollut pesty kunnolla. Mä ärsyttää, kun ihmiset ei voi siivota jälkiä ennen kuin ne muuttaa. Poju ei ole rauhoittunut yhtään tän illan aikana. Se on koko ajan, se täytyy seurata mua johonkin. Me ollaan rakennettu tämmöiset barrikaadit tänne, että se ei pääse häiritsemään, kun et nyt tule! Joo, et sä tule. Kun me yritetään laittaa ensimmäisen keittiökuosiin. Ja tosiaan joko se yrittää tosta, tai sitten täällä on toinen ovi, missä on kans tämmönen barrikaadi. Tässä on talan perse, just in case, jos ette huomanneet. Me soi täällä animumusiikki. Joo, ja pilleripilo. Niin. Meidän makkari on tällä hetkellä tän näköinen. Mut kerrankin meillä on paljon kaappitilaa. Paljon peilejä. Kyllä. Niin siis me oikeesti mahutaan seisoo vierekkäin peilin edessä. Meillähän on siis kaikki noi kaapit oikeastaan pelkkää peiliä. Tää on ihan unbelievable. Taustallani näkyy nyt meidän tämänhetkinen tilanne meidän cosplay-huoneen kanssa aika lailla, että ollaan me saatu täällä oikeasti aika paljon jo aikaiseksi. Nyt ei ole enää niin hirveästi tätä tavaraa, mutta siis kyllä tässä muuttamisessa oikeasti on aina ihan hirveä tekeminen, vaikka niin, ja tavaraa vaan aina riittää. Mut kyllä me ollaan voiton puolella tässä pikkuhiljaa, et ehkä tänään jopa jo saadaan niinku kaiken maailman kossit ja vaatteet ja kaikki niinku pikkuhiljaa. Täällä vaan riehuu koko ajan. Mä laitan ahkerasti näitä tavaroita kaappeihin, mutta täällä vaan riehuu. Ai tala, aina toi tala. Mä en tiedä, mä oon väsynyt. Oikeesti mä tarviin joku piristävä ruiskeen. Meillä on kauppa nykyään, ei tässä saman rakennuksesta salan kerran. Me voidaan hakea sieltä jotain limuuta. Niin. Sitten meistä tulee jotain suurta. Niin, leveys suurta. Nyt me olemme pieniä ihmisiä, mutta kohta me olemme suuria. Mä en jaksa. Ei, siis
meidän asunnosta löytyy tämmöisiä mystisiä 5 senttisiä. Me mietittiin, että kuuluukohan tää johonkin rituaali. Siis tää 10 senttinen ei kuulunut siihen alun perin. Mä löysin sen mun taskusta, niin mä lisäsin sen, että mä ajattelin, että jos tää rikkoo tän jonkun rituaalijutun. Mut siis näitä löytyy ihan kaikkea. Vessan lattialla oli, sit tuolla sen kaapeis on. Mä en tiedä, mitä tästä pitäisi ajatella. Mitä sä luulet? Mitä tää entinen asukas on yrittänyt? Onko se joku musta tuntuu, että se on summona joku saatanan tänne? Se on yrittänyt vaan häätää joku demonin täältä. Mä oon ihan varma. Täällä on tosi mauttomia tällaisia kaikki perhos- ja kukkatarroja viljelty ympäriinsä. Me vähän mietittiin sitä, kun täällä on asunut joku Sergei. Että onko se niinku... onko se ihan Sergei vai onko se Sergei? Onhan ne perhoset ihan kivoi. On vai? Musta ne on ihan hirveitä. Mä oon nyppinyt niitä pois kaiken tää ajaa aina, kun mä oon löytänyt jostain jotain, niin mä oon ollut silleen... Perhoset on meidän juttu. Aistaako yleisesti niinku perhoset? Mä luulen, että sä sanot näistä, että ne on kivoja. Hyi. Mä mietin, että onkohan Sergei, ja onkohan se kuollut tai jotain, koska sen postei on meidän postilaatikko täynnä. Niin on ihan koko... Siis siellä on ihan... Ja täällä oli siivottu tosi huonosti. Niin oli. Tää vähän haisee oudolta. Mä en tiedä, oliko se sitten joku ruumis tai jotain. Saatana! Vitsi, mä säikähdin tosi. Mä säikähdin sieliin, kun mä näin sen sivusilmällä, se kurkkas tosta. Hyi! Täällä on kuin joku Mooses täältä on. Peruukkikepin. Mitä? Peruukkikeppi. Niin, siis verho tangon kanssa. Kun mä äsken kävelin tää tälleen, jos tää elämä seurain. Vai oot sä Noa ja sä johdatat ne sun arkkiin? Joo, mä silleen. Tälleen Noa! Noa ei kyllä metsästänyt niitä eläimiä. Lähdetään kattoo mitä löytyy täältä Jäken keskustasta. Tai siis me oikeastaan lähdetään ostamaan kaikki tarvikkeet, mitä meiltä puuttuu. Järvenpään ensiaskeleet täällä. Joo, siis uudessa kotikaupungissa. Jos me löydetään perille, me katsottiin vähän Mapsista noita juttuja, mut no joo, kiusallista. Ollaan tultu ostoksilta. Mä käyn silleen ämpäri kourassa. Me käytiin äsken mäkkärit syömässä. Mentiin sinne ämpärit kädet. Meillä oli myös oma matto mukana. Nyt kaikki alkaa olla valmista. Tai siis on ollut pidempään. Tää piti feikata, että tää on nyt yli heti seuraava päivä sen jälkeen, kun me ollaan purettu tavarat. Okay. Siis me ei olla asuttu tässä viikkoa vielä ja laiskuteltu. Mut joo, tehdään nyt pieni talokierros. Tässä on meidän upea eteinen. Nämä peilit on oikeasti pääasia. Tässä musta tuntuu, että me valittiin tää kämppä, kun me nähtiin nämä peilit. Siis nämä on tosi korkeat niinku. Niin on, siis nämä on tällaisia huge. Pienille ihmisille suuria peilejä. Et kerrankin me mahutaan oikeasti vierekkäin meidän kossien kanssa peiliteen. No, tätä ei tarvii esitellä. Meillä on tämmönen tosi miniskooppi. Mut hei, ei oo hirveä monen kämpäs niinku tälleen, että kun ne käy kakkoselle, niin ne voi katsella itteensä tästä samalla tälleen. Sitten tässä on meidän olkkari. Tää näyttää aika tyhjältä nyt, kun meillä on niin vähän tavaraa. Tossa on meidän takkamatto. Toi talja. Näyttääpä tuo huone pieneltä jotenkin tästä kamerasta, vaikka niin on aika iso. Sitten täällä on meidän keittiö. Meillä on vielä vähän sille asiat kesken, esimerkiksi meillä ei ole vielä lamppua. Itse asiassa meillä ei ole makkariskaan vielä lamppua, mutta ei me tarvita sinne lamppua, tykätään olla pimeässä. Meidän pääasia, eli meidän cosplay kautta makuuhuone. Cosplay-huone. Kuvasit Aka-makuuhuone. Me saatiin uusi kiipeily teillekin mun äidille. Vielä tämmönen tosi iso. Joo, se on ihan kiva. Mä en tiedä, miten mä saan sitä mahtua tähän kameraan. Mun täytyisi mennä niin johonkin yhteen nurkkaan. Täällä on meidän jotain randomjuttuja kansia. Mut meillä on paljon. Niin tässä on meidän kylpyhuone. Meillä on täällä pesukone, mutta me ei tiedetä, miten sitä käytetään.
koska me ei tiedetä, mitä kieltä toi on. Se on varmaan ruotsia. Siinä ei ole nyt sitä englantia Ei. Fintvätt. Skjölning. Urpumpning. Niin paska. Mut joo. Ehkä me tarvitaan siihen jotain sanakirjaa. Sitten pitääks mun vedellä nyt niitä? Joo, sun täytyy nyt vedellä ovia. Meillä on paljon täällä. Kiva, kun mä oon yöpaidassa näillä videoilla. Tässä on muuten kanssa se hyvä puoli, että kun toi peili on tossa, niin voi katsella itseään sängystä käsin. Joo, siis mä pahoittelen, että mä oon aina yövaatteissa tässä videolla. Siis kyllä mä pukeudun muihinkin vaatteisiin. Ainakin urheiluvaatteisiin. Eikä. Sulla ei ole muita vaatteita. Okay. Tää nyt menee. Availeks mä nyt tätä vaan silleen, että tässä näin. Joo, sä voit vaan vähän leijuu meidän säilytystilalla. Ja tästäkin varmaan näkee, miten isoja nämä peilit on, kun mä seison tässä. Niin. Sitten tonne viimeiseen me ollaan laitettu meidän kenkiä. Tässä on tosi kiva, kun tänne saa aseteltua kaikkea. Nyt on tila. Niin on. Me jäädään nyt tänne ellelee kaikessa rauhassa ja aloitetaan pikkuhiljaa meidän seuraavia projekteja. Desukoniin. Tehdään tosiaan myös poikkeus tänä vuonna ja oikeasti tullaan sinne animekoniin, kun ei sinne olla aikaisemmin jaksettu vaivautua. Nyt meillä on jo hotellihuone ja hyvää seuraa. Kyllä. Happy.